Rhodes ja She Loves Me Not. Kyllä kompat on tällä kertaa taas käyty. Hetken aikaa näytti siltä, että kilpailu on kinkkinen, kiivas ja tasainen, mutta ei se sitä lopulta sitten kuitenkaan ollut. Ne, mitkä sinne valikoitu noista 5 kappaleesta, jotka oli poimittu tuolta pakkotoisto.comin treenimusaa tai salimusaa ketjuista, oli lopulta Ozzy Osbourne, I Don't Wanna Stop, ja Timo Rautiainen ja trio Niskalaukaus, Nyt on mies. Ja kummallakaan näistä kappaleista ei ole mitään tekemistä meidän vieraan Mike Sirénin kanssa, mutta paljastetaan voittaja nyt. Rautiainen voitti. Kohta kuullaan Nyt on mies -kappale, mutta ei mennä siihen vielä. Nimittäin sanotaan, että moi Mike Sirén, tervetuloa Yleäksi tänään. Huomenta päivää. Hei, kerrotko ensimmäiseksi vähän sun taustasta? Mitä oikein teet tällä hetkellä? Pidän tuota pakkotoisto.comia sekä vähän valokuvaalisinauhoissa. Joo, sullahan on itsellä myöskin tällainen voimailutausta, joka varmasti tuossa sun työssä nyt auttaa. Niin miten ja miksi aloit alun perin nostella puntteja? Jaa. Frendit meni salille ja meni mukaan. Minkä ikäinen olit silloin? Mitäs mä olin? Siitä on 15 vuotta ainakin. Okay. 20, joo. No minkälainen on sellainen tyypillinen voimailija? Määrittelen voimailija. No minkälainen on, miten määrittelisit voimailija? No sillä tuppaa olemaan pikkasen enemmän lihaksi kuin tavallisella pulliaisella. Ja se käy ahkeran salilla, mutta se ei ole kalju eikä se kävele salihousuissa. Että ei sitä pysty välttämättä spottaamaan kadulta. Onko nämä ne perinteisimmät stereotypiat, että kalju ja salihousuissa? No ainakin kalju. Okei, okay. Ja mies yleensä? No yleensä joo, vaikka kyllähän ne mimmikin käy siellä. Kun sanoit, että käydään ahkerasti, niin montako kertaa viikossa se tarkoittaa tämmöiselle aktiivivoimailijalle? Kyllähän siellä merkein joka päivä ollaan sitten. Jotta eli käy pari kertaakin päivässä. All right. Eli siihen kuuluu tiukasti myös se kaveripiiri, joka varmaan liikkuu siellä samoissa ympyröissä? No ihan sama kuin muissakin harrastuksissa, että kyllähän se tuppaa sitten olemaan kaveripiiri samaa lössiä. Kuinka paljon voimailussa on kyse, kun sanoit, että kyseessä on laji tai voimailu, todennäköisesti on vähän enemmän muskelia, vähän enemmän lihasta, niin kuinka paljon on kyse sit ulkonäöstä tai ehkä jopa sellaisesta narsismista? No kukapa meistä ei narsisti olisi. Et kyllähän se aika pitkälti ulkonäköpainotteista on, että ihan normaaliaan tuo. Et sama kuin mimit meikkaa. Kuinka pitkä matka on voimailusta kuntosalitreenaamiseen? Se on sitä itsensä kummukki. Tai semmoiseen perussunnuntai-treenailu. No, se on vähän kovemmalla intensiteetillä vaan se kunnon voimailu. Samaa laitetta käytetään ja heilutaan siinä. No, meille tuli semmoinen kysymys mieleen. Me luullaan, että tämä on tärkeä kysymys kysyä voimailijoilta. Vaikka me ei osatakaan arvottaa vastausta. Ei, mutta kysytään silti. Paljonko nostat penkistä? Tuo on yksi urpoimpi kysymys, mitä voi heittää. Voi toinen on semmoinen, että mennään pari ovella sanomaan, että väännetäänkö se kättää. No me ei aiota ehdottaa sitä nyt. Ei. Okei, aiotko siis vastata meidän kysymykseen vai et? Nyt vai? Nyt. Ja paljon nyt nousee? Joo. En ole koettanut ykköstä, mutta ainahan se jonkun verran tulee. No paljon parhaimmillaan? 220. No mitä sitten? Jos tää oli urpoin kysymys, mikä pitää kysyä, tai minkä voi kysyä, mikä on sellainen olennaisin? Ja mitä voimailu voi heittää? Niin. Vaikka, että mitä jätkä. Mut jos siltä haluaa kysyä jotain voimailusta, niin mihin sä haluaa vastata? Jaa. No yleensä he kysytään, että missä salilla käyt. Ja siitä niin kuin tulee paljonkin tärkeitä informaatiota. No enpä tiedä, tuleeko tärkeitä, mutta mitä tuommoista mölliltä voi kysyä. All right. Hei, mennään tuohon sun työelämään. Eli ylläpidät Suomen suurinta voimailuaiheista keskustelusivustoa pakkotoisto.com. Äsken vähän arvailtiin, paljonko siellä on kävijöitä, mutta mikä se on nyt tämänhetkinen tilanne? 167 eri tuhatta kävijää viikossa. All right. Tammikuulta. Ja kuinka pitkään se on ollut pystyssä? 9 vuotta. Miten ylipäänsä ajaudut tuonne nettimaailmaan ja pakkotoiston maailmaan? Meillä aikana oli treenailla semmoinen kuin Mega Pro -palsta. Ja siellä kaikki möllit sitten pyöri niin kuin minäkin. Ja sieltä kerran kuukaudessa dellattiin kaikki viesti pois, koska ei ollut tilaa ilmeisesti serverillä. Ja sitten jengi kypsäsi, että aina lähti viesti pois, samat jutut uudestaan.
niin Antoni nimimerkki teki sitten roina.da.ru ryssäserverille semmoisen lääkepalsta ja sinne sitten kaikki ahtoivat itsensä. No mistä kaikesta? Niin. Mä sitten menin sinne messiin ja kun mä tiesin lääkkeestä jonkun verran, niin tulin moderaattoriksi ja sitten 2002 tehtiin pakkotoista.com. Eli mitä toi keskustelu silloin oli, kun puhut lääkkeistä? Niin ihan anabolisista steroideista, kaikesta tämmöstä perusshittiä siitä. Lueskelin vähän pakkotoiston keskustelusääntöjä. Ja siellä oli nimenomaan, että lääkkeistä ei tiedustella eikä esimerkiksi kaupata, niin onko nämä tämä edeltäjä pakkotoisto aika erityyppiset paikat? Samat säädöt on ollut alusta asti. Ah, eli okay. Ei lähdetä kyselemään hintoja eikä et mistä saa. Se ei ole meidän tarkoitus missään vaiheessa, mutta nytkin pakkotoisto.comissa on varmaan enemmän juttua mimmien hilloviikoista kuin lääkkeistä. No mikä siellä on nyt sitten suosituin keskustelu? Yleinen keskustelu yleensä suosituin. All right, mitä siihen kuuluu? Treenivinkkejä? No kaikki, siis yleinen. Niin. Ihan muuta elämää. All right. Se on suosituin meille. Sanouduit irti äsken tuosta meidän Combat-voittajasta, eli kappaleesta, joka on pongattu pakkotoiston salimusaa ketjusta. Siis Trio Niskalaukauksen ja Timo Rautiaisen Nyt on mies -biisistä, se kuullaan ihan kohta, mutta mitä sinä kuuntelet, kun treenaat? No, en nyt ainakaan iskelmää rupea kuuntelemaan siellä, vaikka voisi himos kuunnellakin, mutta kai se menee sinne kovemman puolelle. Mutta tokihan se voi kuulla suomi-räppiäkin. Tässä on Combat-voittaja, ei ole suomi-räppiä.
Nyt on mies. Meillä on vieraana pakkotoisto.comin ylläpitäjä Mike Siren. Mitä luulet, miksi tää voitti kombatin? No, eiks Rautian aika suosittu yleensä? Joo. Se on kotimainen ja siinä videolla on muutama kilpailijakin. Mutta oliks tän treenimusana yhtään mistään kotosi? No ei todellakaan. Ihan kauheeta tuo. Oi. Sä oot nyt eri mieltä kuin meidän kuuntelijat. No, vähän nopeampaa, vähän virvelihan kalujempaa, että alkaa tämmöstä duumahtavaa lässytystä olemaan. No kyllä se, mitä siellä selailin noita ketjuja nimenomaan sen musiikin osalta, niin näytti varsin raskaalta. No, tässä on jokaisella oma mielipiteensä. Mikä toimii ja mikä ei. Niin, no aina kun voimailusta puhutaan, niin ensin ehkä tulee mieleen se perus rauta ja kuntosali ja treenaus, tämän tyyppinen. Ja ei mene kovinkaan pitkään ennen kuin joku liittää mukaan keskusteluun sanan doping. Niin. Onko se ylipäänsä ensinnäkin oikea termi, kun aletaan puhumaan laittomista aineista, sellainen kattotermi? No ei ne laittomia, ettei omaan käyttöön ole, eikä käyttäminen ole Suomessa kriminalisoitua. Ja sitten onko se dopingia, koska ketä sä huijat, että sä kilpailet? Eli mitä on? Alkoholikin on sitten doppaamista, kun se on kilpailussa kielletty ja sä vedät viikonloppuna perseet, niin sä oot dopingia käyttänyt. Mikä sulle on doping? Doping on kilpaurheilussa, mutta lääkkeet sitten eri asioita käytetään lihasmassa lisäämisen, niin että onko se dopingia, ketä sä huijaat siinä? No sulla on jonkunlaista lääkehistoriaa itselläkin. No on ihan tarpeeksi. Ja oot kirjoittanut nettiin omakohtaisen avautumisen tai tilityksen asiasta, se on saanut paljon lukijoita. Meidän kuulijat ei kaikki siitä varmaan tiedä. Kerro lisää. No se kannattaa käydä lukea sieltä, se on kuitenkin aika pitkä paatos. Mistä se löytyy? Niin, tai no kerro mistä se löytyy ja kerro vähän pääpiirteittäin. No se löytyy sieltä antidoping-osiolta, mutta sinne pääsee vaan kun rekisteröityy, jotta me vähän suojataan noita junnoja, jotka emme lueskele se ihan kaikkea. Eli pakkotoisto.comista siis. Kyllä, joo. No mitä aineita oot sitten käyttänyt? No napullisia steroideja. Ja testosteronia. Näillä mentiin. Mut ei mennä enää? Ei todellakaan. Miksi lähdet menee sinne? Eläkkeisiin. Miksi siellä on niin, käyttää? Niin. Nälkä kasvaa syödessä ja niillä saa niin helposti lihasmassaa nopeeta. Että kun ei se mikään big deal sit loppupeleissä ole. Että kun ei niistä oikein tuu mitään järkyttäviä simareita ja saa aika paljon voimaa lihaksia. Jos et halua voimaa lihaksia, niin mikä jotte? No kuinka nopeeta se on sitten siinä se muutos, minkä huomaa? No ei sen yhdessä, jos sä tuot, kyllä se vuosia vaatii kuitenkin, että hiljaa ylös mennään, mutta kuitenkin yli sen maksimin, mitä voisi saavuttaa ilman lääkkeitä. No onko joku tietty treenaamisen taso tai sellainen vaihe, jossa yleensä sitten se käyttö alkaa, jos se alkaa? No suositeltava olisi, jos nyt pitää lääkkeitä käyttää, mikä nyt ei tietenkään ole mitenkään suositeltavaa yleensä, mutta olisi hyvä, että olisi pohjaa vähän. Et vuosia niin kun oikeasti veivaa sieka naturaalina ja sitten alkaa vasta käyttää lääkkeitä. Eikö noilla nyt kuitenkin ole ihan todistettavasti ihan sivuvaikutuksiakin? No se on vähän tuota perinteistä propagandaa, että mikä on sivuvaikutus sitten, että ei ne niin radikaaleja, mitä annetaan ymmärtää. No onko sulla mitään omia kokemuksia sivuvaikutuksista? No mitä ne nestettä tulee vähän finneä täältä sitten. Kuinka paljon se parantaa suoritusta? Me äsken kysyttiin tämä urpokysymys, että paljon nousee penkistä, niin nousiko enemmän kuin käytti lääkkeitä? Ja mitäs veikkaat? No taisi nousta. No niin. Nousko paljon? No mitäs veikkaat? Taisi nousta. Kyllä. Kuinka paljon? No ihan helvetistä. Anna nyt vähän vinkkiä. 100 kiloa tuli lisää ykkösiä. Sehän kuulostaa aika paljolta. No kyllä se onkin paljon. Että jos jonkun aikaa kestänyt vei vaan natuna sinne, ei olisi kyllä päässyt keikille. No mistä näitä lääkkeitä hankitaan? Eikö sitä löydy lenkkipolulta? No näin on kuultu, mutta... Mutta mitä se, mikä se totuus nyt on? No talonmiehekin on kovin piikittä. Martti vain jotka olisi kysyä. No mites muuten? No jos nyt lenkkipolulta ei löydy yhtään, eikä löydy talonmiestäkään, kun piikittelee sitten salille. Menee etsiä isomman karjun sieltä, joka on varmaan käyttänyt ja repii hihasta ja koittaa olla, ettei tule litsarista päällä. Onnistuuko se ensimmäisellä kerralla vai pitääkö vähän niin kuin jututtaa ensin ja löytää luottamuspohjaa? No ehkä varmaan kannattaisi tutustuakin. Voi tulla sanomista. No oot aika pitkään voimailu ja oot aika sisällä tossa. Pakkotoiston ylläpitäjä, kuvaa, tunnet ihmisiä. Kuinka yleistä on lääkkeiden käyttö sitten voimailussa? Aika yleistä. Kyllä sieltä jonkun sen verran löytyy. Myös semmoisia, jotka käyttää vaikkei treenaa. Eli mitkä ne hyödyt silloin on?
No testosteroni käyttää, niin kyllä se on kuitenkin sellaisen miehisyyden alkulähde. Ja kun sitä ottaa, niin kyllä se olo on erilainen. Tuntuuko se sitten miehisemmältä? Todellakin. No miten lopettaminen, kuinka vaikeeta se sitten oli? Se on tosi vaikeeta, koska siihen jää henkiseen koukkuun lääkkeisiin. Sillä lailla, että siihen lihasmassa itse asiassa siihen minäkuvaan, mikä vähän vääristyy siinä, kun vuosien varrella on isompi ja voimakkaampi, niin voi hiukan jäädä koukkuun siihen lihasmassa olemukseen. No entä naiset? Käyttääkö naiset? No naisten ei pitäisi ikinä käyttää, mutta kyllähän ne oikein käyttää. Miksi naisten ei pitäisi käyttää? Naisilla ei luonnollisesti ole niin paljon testosteronia ja se virilisaatio, mikä tulee lääkkeestä, se on pysyvää. Mut mikä se olo sitten, tiedätkö, on, jos miehille tulee miehinen olo? Niin mitä naiset saa siitä, niitä kun ne käyttää? Panettaa huomattavasti enemmän. No miten ylipäänsä, jos sun pitäisi sanoa, että... Tai sanoit äsken, että jos haluaa hankkia, mitä ei tietenkään ehkä kannattaisi tehdä, niin menee sinne salille ja katsoo sen suurimman näköisen karjun, joka nyt ehkä olisi sitten käyttänyt. Niin pystyykö kysymään, että millainen on tyypillinen käyttäjä? Näkeekö sen päältä päin? No siis, tarpeeksi on lihaksi, niin kyllähän sitä voi vähän ajatella, että on pikkasen syöty kaurapuuroa voi silmällä. Harjaantuuko silmä erottamaan ne käyttäjät? Kyllä, joo. Joo. Onko voimailu kuitenkin lajeista se ylin? Ei. Ei? Ei. Mikä on ylempi? Triatloni.